Tjämet, tonkuhtele hammis, paasohuvus, tuunaamma, pohtos tuuriikka, saatus tuutahtu, numma almis, numaittei iänan alde. Ate mitsite ootne, min päiväläs läipämet, ja ate mitsite, min suttuidemme handakasi, nuku miike antakasi otti velkulatsei tasamet. Älä tuolvu min kehtseluusei siisa, mutta päästä min pohas ere, tasku tuule riikka, faamu ja kupni, aalasvuhti, amen. Mä lähti, ikku piilti, passi enkeli, piirre mu äidensaaji, omas pohavasalas, vaitju maiti ja sielu ja ruumasamuus. Mä lähti, päätni, passi voinganammi, männä nohke, lihke, Jeesus nammi, amen.